Elettä lokakuun loppupuolta ja tälle aamulle sattu tähän mennessä syksyn kylmin ilma ja lämpömittari näytti lähti se semmoista -10 astetta, niin päätettiin hyökätä tuonne Teerisuolle ja aamulla oltiin pari tuntia siellä ja sitten kun kello näytti suurin piirtein 10, niin tultiin tähän Aakolle sitten kytistelemään, josko joku Teeri tänne vielä eksysi. Mutta lähdetäänpä alkuun kahtomaan, että miten se päivä lähti käyntiin. Niin kuin perinteisesti, niin saavuttiin vähän myöhässä tuonne suoleen ja olisiko ollut 8 pinttaa, kun oltiin passipaikalla ja siinä viriteltiin naamioverkot valmiiksi ja siinä melko pian alkoi kulmankin horisontista sitten ensimmäisiä laukkauksia. Siinä alettiin suhattelemaan ja päätettiin, että kaveri saapi ensimmäisen teereamppu syvälle hollille tulloa siihen. Ja siinä aikansa kerettiin istu varmaan semmonen 1,5 tuntia, niin ensimmäisen teerikin alkoi näkymään ja kulmaan siinä lähistöllä. Ja siihen laitapuihin tulikin ja niitä ei kuitenkaan nähty kiikarin läpi vielä, että olisi päästy ampumaan. Ja siinä sitten menikin jo, olisiko ollut 9 pinttaa ennen kuin alettiin jo vähän miettiä, että tullokohan niitä teerejä ollenkaan tälle päivälle. Ja sitten kuitenkin huomattiin, että 50 teertä ahneesti suhattamalla saattiin siihen hyvälle hollille tulemaan. Ja katsottiin etäisyyksiä siinä ja huomattiin, että semmonen reilu 200 metriä teeri on siinä, mikä hyvällä ampumahollilla voisi olla. Ja kaveri siinä vähän epäröi, että kehtääköhän tuonne yrittää. Niin minä sitten, että 5-7 pitäisi kuitenkin kohdalla olla, niin päätettiin sitten, että minä kokeilen niitä. Ja katsotaanpa sitten, miten siinä tilanteessa sitten kävi. Teerihan tuli kuin kurikka alas ja heti laukauksen jälkeen huomasi, että tätä teertä ei varmaan tarvitse kaukaa katella. Ja aamulla kun ollaan niin pitkällä kuitenkin siinä vaiheessa, niin päätettiin lähteä heti hakemaan teertä pois. Ja teeri kun haettiin, niin huomattiin, että laukaus oli siellä missä pitikin, että oli mennyt sydämestä läpi. Ja teeri kun haettiin, niin päätettiin myös, että laitetaan pillit pussiin ja lähdetään kohti tätä aukkoa. Ja tultiin tähän kytistelemään ja syömään. Ja nyt ollaan sitten tässä tilanteessa ja jäähän oottelemaan ja lähdetään kiertelemään sitten jalkapäliä noita aukkoja, jos joku teeri vielä löydettä sitten tälle aamuun. Mutta eipä siinä tällä kertaa tämän kummempaa, niin pidetään taas video lyhyenä ja palataan ensi videolla asiaan. Ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro!